No niin, oikein hyvää huomenta. Tänään syödään ruokaa. Mulla ei oo kotona siis vaakaa. Ja nyt mä oon menossa Stockmanniin hakemaan semmosen. Saadaan alkupaino mitattu, että miten tää tän päivän suoritus lähtee käyntiin. Yllättävän energinen aamu. Seuraavaksi mä menen suihkuun. Mä otan itseltäni aamupainon. Ja sen jälkeen mennään mutustaa vähän murkinaa. Siellä on vaaka nyt. Toivottavasti perse näkynyt. Loistavaa. Yeah, boy! Kiitos. Mikä on tämän päivän alkupaino? Oh yeah, 69! Aamupala on aika tämmönen vaatimaton, mutta ilman kahvia mä en lähde mihinkään. Mutta, ja sitten varmaan seuraavaksi mennään lounaalle. Aamupala on tuhottu. Ainakin 300 grammaa tuli lisäpainoa. Terve! Oho, päivä on lähtenyt käyntiin juustoburgerilla. Vähän väsyttää vielä eilisen jälkeen, mutta pakko grindaa. Ja kyllä, koska olen hyöty liikkuja, niin kävelen toimistolla. Mitäs mullakaan? Ujaus sää, yeah. Noniin, mä saavuin nyt toimistolle. Roope ei oo vielä tullu. Puu disboi. Hyi vittu mä sää. Kuka tää äijä on? Herran jumala mä sää. Eli oikein paljon tervetuloa nyt 24 tuntia aikaa lihoa videon pariin. Jengi on tätä toivonut käsittämättömän paljon ja vihdoin me nyt tehdään tää. Eli paina tälle videolle tykkäys, koska tänään on se päivä, kun me syödään 24 tuntia putkeen. Ensimmäinen ravintola, mihin me mennään, on ravintola Ani. Se on tässä lähellä meidän toimistoa. Meikäläinen on vetänyt aamupalaa ja säkin on vetänyt vissiin jotain burgeria tai jotain. Burgeri. Mutta nyt mennään vetää hirveä mättö. Sen jälkeen käydään kaupassa, ostetaan lisää mättöä. Ja loppujen lopuksi illallahan on sit Suomen peli, että mennään sitäkin katsomaan ja syödään siellä lisää vähän mättöä. Ja nyt mennään syömään vähän lisää mättöä ja mennään vetää vähän mättöä. Se on buffettipäivä. Moro, pari lounas. Kyllä, tästä päästään. Aika on kebappi. Onks sä kebappi? Noniin. Sotat kebappia riisillä. Ota ihan vitusti tätä kebappia. Joo, kyllä aika hyvän näköistä. Nyt sit syödään ihan pittuna silleen, että muna tummu. Mahtavaa. Mm-hmm. Mä otin pelkkää kebappia ja salaattia, no, pari jalapenoa. Kebab. Otat sä vettä? Kyllä, kyllä. Ensimmäinen annos on nyt tuhottu. Ja mä haan nyt lisää. Noniin. Liha lihottaa paljon. Yeah. Ja sitten part 2. Tässä on nyt kohta kilon verran vedetty lihaa. Toinen annos alkaa nyt tökkiä aika paljon. Jos tää on tätä, että joka ikinä annos me vedetään ihan ähkyksittämään, niin tästähän tulee kiva päällä. Mä sain kyllä ihan hyvin tuon tokan lautasen tosta vedettyä. Kiitos. Jos mä nyt näyttäisin tässä mun vahan, niin mulla on niinku ne ei oo laskeutunut vielä tonne. Ja kivekset vai? Ei, hauska äijä vittu. Mutta sitten meillä on vielä suunnitelmissa, että tänään vedetään myös siipiä ja pelissä ehkä jotain nakkeja tai hodaria tai jotain hitto, semmoista. Vedä itse nakki suun. Eli ihan just Imuksen sanoin, herkutellaan perseellä. Tää on mun serkku. Sitä juodaan tänään. Yeah, baby! Hei, ja jos haluatte ilmaisia harjoja, niin 10 000 tykkäistä me jaetaan kaikki harjat. Tuu, mä en jaksa millään. Joo. 25 000 tykkäistä. Noniin. Kanaa ja kanaa. Kanaa otetaan. Ei todellakaan, kusetin. Nyt otetaan sellaista niin sanottua vähän välipalaa. Mä haluaisin vetää ehkä suoraan tämmöstä emmeltaa juusta. Peipipiilit vois olla parempi. Juusto. Pussi semmonen. Hei, mitä tää on? No se rosolli. Kyllä sen rosolli syö. Mä en tiedä susta tai muista siellä ruudun toisella puolella, mutta tykkäätte sitä rosollista? Otetaan nyt yksi tolle. Siniset pallit ei oo kivat, mut vihreät kuulat on hyvin. Tanko parsaa. Sirkusaakkoset menee joka päivä. Hä? Ei saa kuvata. On nyt sama mieltä kuin sinä. Mä ymmärrän. Niin mä vastaan okay. Vaikka, että sä sanot, onko julkis, vaikka se on vain sitten se ohi, että me kannattaa mennä. Noniin. Natsa. Tuli sen verran asiallisesti sanomaan tonne, että kyllä mä haluan nyt laittaa sen kameran pois. No jos olisi tullut vähän mulkummin, niin mä olisin halunnut aukoa päätä, mutta tiiäks, ei voi mitään. Liian kiltisti tuli, niin kyllä mun pakko antaa respektiä. Nyt nähdään sitten seuraavaksi toimistolla. Mm. Heti. Hei. Nyt on varmaan teille vähän tutumman näköinen tilanne. Eli tässä ollaan tehty vaikka ja mitä tuntiaikaa ja sitä tätä. Miksi meillä on vegaani chili mayonnaise? No miksi meillä on näin? Ajattelin, että se kylmiltä tätä. Ei mutta muuta kuin, hei, en mä näy täältä kohta näin. Kyllä sä näet, kyllä sen verran pikku. Okay. Kato ketsuppää. Siis täällä on niinku nyrkin koko sinä. Niin on, se on perusta. Mitä? Perusta. Mä oon peru. Ihan siis kaukaa tullut tänne mustikoita lähijalapa. Onko sulla kaikki nyt ihan hyvin? No mä sitä itse niin ymmärrät, mitä mä mainitsin. Hui. Okei, okay, juus on tuoksu. Ei p***u, sä oot oksetta vähän. Mitä sä imet sitä, kun sä oot visun jää siellä? Aika hyvä juus.
kun mä en oo niin kalaaiva kuin se. On siisti olla taas back in business. Mehän pidettiin tossa kesällä sitä vähän taukoa ja siitä ei olla itse asiassa hirveästi juteltukaan. Tää otettiin oma aikamme, joo, koska luova ala vaatii pitkän tauon. Ei, mutta se on ihan fakta. Fakta juttu. Joo, joo. Mun elämäni paras kesä. Mun elämäni paras kesä. Puhuinkin siitä, että vaikuttaja-ihmiset, jotka meidänkin videoita kattelee, niin muistakaa nyt, että teidän ei tarvitse puskea eteenpäin. Te saatte pitää lomaa sitten, kun te haluatte. Mun mielestä luovalla alalla se on vaan vähän pakko. Meilläkin se alkoi olemaan semmoista bulkkia. Me mietittiin kahden päivän viiveellä meidän videoideat. Ihan helvetin vaikeeta alkaa miettiä semmoista hyvää settiä, kun sä mietit vaan sen oman pienen luukkus sisällä. Ja sen jälkeen, kun pidettiin 3 kuukauden ryyppykesä, niin löytyi niitä luukkuja, tuli eri suunnista. Ihan tosi monta eri luukkuu, niin tää on ihan mahtavaa. Esimerkiksi tää joulukalenteri, Joonan idea. Et joka jaksossa tulee olemaan vieras, me ollaan saatu upeat nimiä sinne ja toivottavasti te nautitte siitä. Hauskuus ei lähde mihinkään. Samaa perseilyä. Mut sitä hauskuutta jaetaan nyt muiden julkisten kanssa. Joten pysy ehdottomasti kuulolla, joulukuun ensimmäinen päivä droppaa ensimmäinen video ja se on hullu. Voidaan kertoa, että siinä on mukana Miku ja Masa. Ja siihen videoon liittyy viinan juonti. Kippis. Kahdella kädellä. On meillä veijotkin alas, me ollaan valmistauduttu illan. Kaikki ei muuten tiedä, mitä veijot tarkoittaa. Ihan tosi. Ei tiedä. Pitkät kalsarit. Mm. Jollekin se on Jussit, jollekin se on Jenssit, jollekin se on pitkikset. Mikä kommentoit tonne alas? Mikä se on? Veijot, pitkät kalsarit, Jussit, Jenssit. Fun fact, kaloilla on 2 sekunnin muisti. Eli periaatteessa 2 sekunnin jälkeen se ei muista enää, mitä 2 sekuntia tapahtuu. Niitä, että mistä se tuli? Mm. Sen takia se akvaario riittää, että se on yhden puolikkaan kuution kokoinen, niin sitten se menee sen toisesta päästä. Mitä? Tuu täällä on maailma. 5 sekuntia sitten. Sureeks kalat sitten? Tiedätkö, kun yhtäkkiä kaveri alkaa kääntyä tälleen kohti pintaa? Sureeks se sitä jotenkin? Kumpi? Tässä et kala, kun jää henki. Pendi kuoli, lähti lilluun sinne pintaan. Mä onks se silleen, että oi fuck, oi vittu mun unohdin. Sitten hetken päästä koko tuolla. Otetaanko juustoa? Ei. En mä nyt timä. Mut nyt timä. Ei vittu! Nyt jäin pulaan. Tää mun mahalaku painaa. Painas pää. Joo, sun täällä kusta. Lähet kyllä menee. Mä menen sinne siipiveikkumaan, että saisipa 4 vinssiä. Hammassärky ja vihlonta ja kaikki toi on niinku pahin kipu, mitä on. Sen takia, kun se on niin lähellä aivoja. Ei, se ei oo mikään vitsi. Kello on nyt tällä hetkellä 17.30 ja meidän on aika siirtyä nyt seuraavaan mestaan, eli syömään. Mennään siipiveikkoihin, mä laitan siipiveikolla viesti, antakaa meille pöytä 2:lle, me tullaan syömään. Se onnistui, sieltä mennään peliin, syödään taas, katsotaan peli, juodaan, syödään. Siipiä syömään nyt välittömästi. No niin, täällä me mennään. Siipiveikot. Meillä on nyt lomeliput messissä ja nyt pitää mennä syömään. Käydä katsoa. Missä? Nyt tänään ollaan täällä ihan pikkuista ja ei maistuis yhtään. Ollaan syöty. Meillä on nyt sille 1.5 tuntia aikaa ennen kuin pitää lähteä peliin. Niin mä otin tämmösen jälkiruokakaljan, tämmönen litran tulppi. Mitä sä otit? Siideri. Älä kusata meidän kattoa. Se on vodka Red Bull tuplana tuoppiin. Sillä mennään tänään. Tää sopisi Joonalle. Tälleen pitää lähteä ruokakaan baariin. Seuraavaksi me nähdäänkin sitten tota... Mitä sä teet? On mulla sauna, viina ja kirves. Oi Suomi on niin ihana. Täällä on Tuomas Mönkkönen. Moro moro. Mikä on illan meininki peliin? Aivan vitun mahtava. Mä pidän edelleen meidän haasteesta kiinni. Koko ajan hankin lisää kiloja. Mäkin ostin vähän juomista. Mä ostin kyllä välivede. Tästä tulee 1.5 kiloa, jos ei käy pissalla. Oi Suomi on! Ella. Sieltä näin. Kaulaan. Kiitos, kiitos. Nää on niitä hetki. Suomessa ei yleensä näe näitä isoja staroja. Tänään on se päivä, kun näkyy. Kylian Mbappe on avauksessa. Ai. Ja Arajuuri. Kaiken tän jälkeen. Ajaks Litmanen täällä? Mitä jätkä? Mitä se on se paremminkin mennyt? Hei, onks sun sähköä kaulaa? Ei jumalauta. Hyvää päivää. Mikä se on meininki? Kaikki hyvin. Päivä. Kaikki hyvin. Tiedätkö mitä me kuvataan tällä hetkellä? No. 24 tuntia aikaa lihoa. Mikä on tavoite? Kyllä nyt joku 4 kiloa jos sais. Kyllä on meininki katos, mutta koska meillä on haaste meneillään, niin pitää juoda neste. Kyllä rannistokin siellä nestettä juoda. Sitä on otettu tänään aika paljon. Nätti keskitys! Ja oli jo hyvä yritys, menin toiseksi paras paikka. Kyllä on meininki katos. Se on nyt 1.5 aika ja nyt syödään burritoja. Otettiin 4 burritoa, koska tähän väliin on hyvä ottaa vähän lisää kiloja, niin 2 lärvi. Ihan hyvän näköinen. Sellainen tortilla, katsotaan. Syödään täällä Suomen pelissäkin. Hei, jos oot heittänyt likeä vielä video, niin nyt teet sen. Miten se maistuu? Joo, no ei, hyvä. Katsotaan miten käy ja mihin päädytään. Ei siinä. Tää syöminen alkaa pikkuhiljaa vähän tuntuu. Mut ei auta. Pelin jälkeen nyt pitää mennä toimistoon takas syömään. Me syödään nää loppuun ja lähdetään toiseen 1.5 aikaan ja rannista mennään pissi. Voi. Ranska painaa yhtään 0 ja Karim Benzema. On tää nyt kokemuksia?
tuloksena aika makeeta, joo, mutta joo, vähän harvittaa, että on kaksi muna tää peli. Eikä niin. Siinä kohta jatketaan, mennään toimistolla vähän syömään lisää ruokaa. Ja... Mitä tuolla ranskalaiset fanittaa tuolla? Noniin, mehän tultiin just pelistä ja sä näytät siltä, että sä oot ollut pelissä. Mä oon ollut pelissä ja ollut hauska päivä muutenkin täällä. Oli hieno matsi kokemuksena näin ja vieläkään ei oo nälkä, mutta tässä sitä nyt ollaan. Kello on nyt yksi yöllä. Asti, että et sä vedä tota. Vähän. Ilta tanttuu. Hauskaa on ollut. Kertakaa tänään ei oo ollut nälkä. Tosiaan me jäädään tänne toimistolle yöksi tänään ja yöllä varmaan pitää jossain kohtaa herää syömään. Me ollaan Roopenkaan niin laiskoja tekee mitään tämmöstä niinku pidempään projektiin, että jos te olette tykännyt, niin kertokaa. Mä annan siipiveikoille pienen respekti. Mäkin, siipiveikot, big shout out. Mä olin silleen, että ihan samalla tilataan vaan kaikkea, että firma maksaa ja näin. Mm. Ja yhtäkkiä menee markkinointikuluksi. Niille eli... tuli vaan sanoa meille, että tää menee markkinointikuluksi. Mä oltiin sille, että okei. Okay. Mikä on siistiä, koska tää oli heille halpaa markkinointia, eli big shout out, siipiveikot. Kyllä, niillä oli tätä pelisilmää. Tää on ihan hyvä. Mä en tiedä, auttaako se mitään, jos nestettä vetäisi nyt, kun tulee pissihätä. Pitäisikö alkaa ottaa seuraavaksi semmonen niin kuin pedin rakennuskohtaus? Jaakko, tästä tulee transit ja pedin rakennuskohtaus. No ei tässä kyllä nyt ihan hirveästi tilaa ole. Ehkä tohon voi jättää tommosen pienen rauhan. Tyyny. Toinen tyyny. Mä haluan peiton. Vittu mun niskat on aamulla kipeät. Ai saatana. Mä haluan peito. Hei oikeesti, tää on ihan komfy. Ole hyvä. Haloo! Haloo, mikki on täällä. Mitä sä nyt säädät? Haluatko lähteä vai jäädä? Kive. Yes. Sinne kotikatsomoon. Hyvää yötä, me nähdään yöllä. Ai vittu, tuli nopeasti. En ollut yhtään valmista. Haluaisi tulla kainaloa asti. En helvetti, sä haiset. En varmaan, mä haisin. Sä haiset, sä näytät siltä, että sä haiset. Älä jaks, mä en. Voi vittu, nyt meni ledin lamput kanssa. Nonni, älä naura. Haittaako sinut mulle jo housuja? No haittaa aika paljon. Älä jaks mehän. Öitä. Älä jaks mehän. Älä naura! Vitun Joosef! Ei vittu. Kello on 4.01 ja kattokaa pihalle. Nyt on yö. Morjes. Nyt olisi aika maistaa taas jotain. Tää on ihan helvetin kuuma. Tää patteri huutaa tässä vieressä. Pidä säätä. Fuck. Tää on niinku ihan niinku... Paska idea ollut tähän mennessä. Tosi kiva. Voi vittu. Kyllä kurku kuivaa. Mä syön yhä. Tunnelma on katossa. Herätys on siinä 9 paikkaa. Pitäisikö jatkaa uni? Haaste jatkuu vielä. Palataan huomenna aamulla asiaan. Aletaan se filmaa. Nyt on H-hetken aika. 24 tuntia on nyt takana. Meillä on tossa puntari, jota me käytetään. Lähtöpainot on tossa ja tossa. Mä otan hupparin pois, housut meitä jalkaan. Koruhan sulla. Oho! Joo! 4 kiloa. 4 kiloa. On se köriläs, mut toi pökälä kun tulee ulos, se on sitten kilo pois, mutta hei. 4 kiloa. Mä oon pitkään aikaan painannut näin paljon. Toi kova. 61.9 oli lähtöpaino. Hei! Joo! Ei muuten 4.1. Nyt pitää laskea, me aina haukataan. Ei muuten oo. 3.1. Mutta anyway, se on enemmän kuin missään haasteessa tähän mennessä. Onko sulla nyt mielipidettä tähän? No mä sanoisin, että hieno juttu ja haaste selvitetty ja perseestä on joka kattaa. Nyt me päästään paskalle. Ihan mahtavaa 24-tuntinen meni. Kiitos, että katsoit videon. Ensi torstaina X and the Cityn parissa Focus Vipeellä. Sunnuntaina nähdään taas videon parissa. Hyvää yötä.